Moi. Tänään mä ajattelin vastata semmoiseen kysymykseen, että kun on töissä tämmöisessä itseorganisoituvassa työpaikassa, niin miten pidetään huolta jaksamisesta ja kehittymisestä? Et käykö sinä niin, että kun itse päättää kaikesta, niin sit ahnehtii ja uupuu? Puhutaan ihan aika siitä kehittymisestä. Aika semmoinen tyypillinen ajattelu- ja toimintamallihan on se, että työpaikalla mietitään, että okei, meillä on tämmöisiä ihmisiä, niillä on tätä osaamista, meidän organisaatio olisi menossa tonne suuntaan, mitä osaamista tarvittaisiin lisää, kuka sitä olisi kiinnostunut ehkä hankkimaan, panostetaanpa siihen koulutukseen, järjestetään kursseja tai maksetaan ihmiset, että ne menee ulos kursseille ja edetään semmoisen suunnitelman mukaan. Ja sitten ihmiseltä ehkä kerran tai kaksi vuodessa kehityskeskustelun yhteydessä tiedustellaan näitä omia oppimishaluja. Sitten jos ne oppimishalut on kovin ristiriidassa sen kanssa, että mitä se organisaatio on tekemässä, että ne ei suoraan tue sitä tavoitetta, niin sitten yleensä käydään hyvässä hengessä neuvotteluja opintovapaasta. Kaikissa työyhteisöissä, missä mä oon ollut, niin osaamisen kehittämiseen on panostettu tosi paljon ja se on mun mielestä hyvä juttu. Eli tiedostetaan se asia, että ihmisten ja organisaatioiden on hyvä kehittyä. Semmoinen pieni ajattelutava ero on itse organisoituvassa työyhteisössä, että multa ihan alussa kysyttiin, että mitä sä haluat oppia. Ja samaan syssyyn painotettiin sitä, että koska me ei voida tietää varmuudella, mitä taitoja tulevaisuus tarvitaan, niin sitä kehittämispanosta voi käyttää mihin vaan semmoiseen, mikä kiinnostaa ja minkä ajattelisi voivan hyödyttää myös työyhteisöä. Eli sitä ei ole tarkasti rajattu eikä fokusoitu, että sun kannattaisi nyt opiskella just tätä. Puolivuosittain kyllä pyydetään lähimmiltä työtovereilta palautetta siitä, että mitkä on ne vahvuudet ja mihin suuntaan voisi kehittyä, mutta päätös on kuitenkin yksilöllä. Ja tästä heräsi mulle heti kaksi ajatusta, että tämähän tarkoittaa sitä, että jokaisen oppimispolku on ja saa olla yksilöllinen. Tuntuu hyvältä. Ja toinen asia, että onhan se itse asiassa aika sovuussa sen ajatuksen kanssa, mitä me puhutaan vaikka nykynuorisolle siitä, että kun he miettivät, mitä ammatteja ja mitä taitoja niihin ammatteihin kannattaisi hankkia. Mehän puhutaan koko ajan siitä, että kaikki muuttuu niin nopeasti, että ei voi tietää. Joten pikkusen tuntuu siltä, että jos oppimistavoitteet määriteltäisiin jossain yksikössä koko työyhteisölle, niin silloinhan vastattaisiin lähinnä niihin tarpeisiin, joita on nyt ja lähitulevaisuudessa. Tokihan siinä on vaaransa, että valitsee itse jotain, joka nyt sitten on itsestä jotenkin tosi makeeta. Ja sitten se onkin joku juttu, joka ei ole enää vuoden päästä yhtään niin kuin kuranttia, mutta hei, käsi sydämellä. Ettekö ole mukaan ikinä ollut jossain organisaation järjestämällä kurssilla, joka on ollut aivan turha. Et mokia sattuu niin yksilölle kuin, niin kuin ryhmässäkin tehdyille päätöksille, mutta tässä ainakin voi muuttaa suuntaa aika joustavasti. Tämä ei tarkoita, etteikö meillä olisi myös yhteisiä koulutuksia. Just oli Facilitonin kurssi, johon sai osallistua, ketkä halusi. Mutta toki on vähemmän niitä semmoisia, tämä on meidän firman yhteinen linja, koulutamme, jalkautamme teille nämä opit. Ja se ehkä johtuu siitä, että kun on vähemmän myös niitä asioita, missä ei itse voisi olla mukana päättämässä, niin silloin se on mukana, niin ei tarvitse olla jalkautettavana. Miten sitten käytännössä nämä opiskelut on organisoitu, niin meillä esimerkiksi niin on sanottu, että 20% työajasta voit käyttää kehittymiseen. Se, että miten kehityt, tykkäätkö lukea kirjaa, meetkö kurssille, ootko webinaarissa vai mitä, niin voit päättää itse. Ja samoin sen 20% voit itse päättää, että onko se päivä viikossa vai tunti siellä ja toinen täällä. Ihan mikä itselle niin kuin oppijana parhaiten sopii. Eli mahdollistaa myös sellaisen yksilöllisen niin kuin oppimistavan ja antaa joustoa. Ei näiden oppimisessa kanssa kuitenkaan yksin jää, koska meillä on tapana jakaa sisäistä viestikanavassa, että mitä kursseja on menossa, mitä kirjoja on menossa tilaukseen. Ja sitten meillä on tämmöinen something I learned, eli istutaan yhteen ja ne, jotka haluaa, niin kertoo sitten parhaat palat siitä, mitä on just tullut opittua. Kyllä tämä 20% työaikaa kehittymiseen on paras työsuhdeetus, mitä mulla on ikinä ollut. Tämä innostaa, sitouttaa, se tuo semmoista joustoa arkeen, mitä ruuhkavuosissa kaipaa ja hyödyttää sekä mua että työnantajaa. Tykkään tosi paljon. Entäs sitten tämä jaksamiskysymys? Monesti kun puhutaan työssä jaksamisesta, niin ajatellaan, että työhyvinvointiin vaikuttaa just tämmöistä, että kuinka paljon teet työtä, kuinka vastuullista se on ja minkälainen se ilmapiiri siinä ympärillä on. Ja nämä toki kaikki vaikuttaa. Sitten itse organisoituissa työyhteisössä niin koko työ lähtee siitä ajatuksesta, että ei ole erikseen työ minä ja jotain muuta sinä, vaan sä saat olla töissä just sellainen kuin sä olet.
mikä sinänsä on jo tosi vapauttavaa. Eli sä saat kertoa niistä itsellesi tärkeistä asioista ja miettiä, että miten sä organisoit sen oman työsi niin, että se tukee sitä sun muuta elämää. Käytännössä tämä näkyy vaikka siinä, että mun on mahdollisuus tehdä itsenäisesti päätöksiä sen suhteen, että missä ja mitä työtehtäviä milloinkin suoritan. Ja mun ei tarvitse peitellä. Tämä tarkoittaa sitä, että mun työkaveri voi ihan hyvin lähteä kesken työpäivän ja sanoa, että nyt on niin makea keli, että lähden tuonne aurinkoon pyöräilemään, jatkan töitä illalla. Ja siihen ei tarvita mitään monimutkaista lupaprosessia siihen, että lähdet nyt kesken päivän sinne lenkille, vaan kaikki perustuu siihen luottamukseen ja sitä kautta arvostukseen. Totta kai meillä on samalla lailla työterveyspalvelut kuin missä muussakin organisaatiossa. Me itse vastataan omien työtuntiemme ylöskirjaamisesta. Eli tavallaan on kyllä yksilöllä vastuuta sanoa, jos sitten tuntuisi, että kuorma on liikaa. Ja käytännössä meillä on siis tämmöinen taulukko, joka on kaikille avoin, jonne voi viikoittain laittaa sen, että paljonko on työkuormaa nyt ja tulevilla viikoilla, mikä on fiilis ja mitä asioita tarvitsisi, jotta voisi onnistua työssään. Mutta toki se on yksilön vastuu, että mitä hän sinne vastaa ja laittaa. Ja sitten taas meidän työkavereiden vastuu, että miten siihen reagoidaan. Mutta näen nyt lähtökohtaisesti, että tämä on ainakin parempi tapa kuin se, että kerran vuodessa kysytään ilmapiirikyselyssä ja sitten ne tulokset puretaan ja käsitellään jollain pienellä porukalla. Näen, että iso osa työn kuormittavuutta on poistunut myös sitä kautta, kun ei tarvitse semmoista lupaprosessia ja sisäistä semmoista myymistä niille omille ideoille, kun on oikeasti se mahdollisuus tehdä niitä päätöksiä. Ja sitten toisaalta se, että kaikki tekee päätöksiä avoimesti, eli kaikilla on se sama tieto saatavilla, niin poistaa sitä epäoikeudenmukaisuuden tuntoa, mikä syntyisi siitä, jos itseä koskevia päätöksiä tehtäisiin jossain muualla. Haasteita mun mielestä sitten taas niin kun asettaa se, että jos ei ole tottunut semmoiseen, että asiat voi koko ajan muuttua. Että vaikka se, että jostain on keskusteltu ja päädytty johonkin tulokseen, mutta sitten viikon päästä keskustellaan uudestaan ja taas se muuttuu. Että tavallaan tämmöisessä toimintamallissa ei ole mitään kauhean pysyvää, vaan kaikki kehittyy koko ajan. Niin se voi olla kuormittavaa ihmiselle, joka on tottunut olemaan, niin kuin mäkin olen ollut esimiesasemassa ja ajatellut, että jos välillä oli semmoisia tilanteita, että no nyt mä vaan päätän näin ja näin, nyt sitten ainakin jonkin aikaa mennään. Niin täällä se ei olekaan ihan niin. Ei täällä päätös ole sitä, että aina pitäisi olla konsensus. Toki siellä, missä on paras tieto, niin voidaan päätöksiä tehdä muidenkin puolesta. Meillä on semmoinen oma päätöksentekomalli, jota mä käsittelen jossain toisessa jaksossa vähän tarkemmin. Mutta kuitenkin enemmän pitää olla sitä muutoksen sietokykyä. Sitä semmoista, että ei ole mun tontti ja sun tontti, vaan on meidän yhteinen paikka. Ja tämä paikkakin voi kokea muuttua. Ja itse asiassa tämä oli ainakin alussa uudelle työntekijälle vähän hankalaa, että hei, että kuka täällä päättää tällaista asiasta. Ja sitten kun se päätös ei ole niin kuin joku tietty henkilö aina per asia, niin se oli aluksi vaikea tajuta, kun oli tottunut siihen, että on niitä laatikoita ja vastuualueita. Mutta hei, mennään siihen päätöksentekoon toisen jaksossa. Jos te herättiin jotain ajatuksia, kysymyksiä, niin pistä tulemaan. Vastaan mielelläni.